No, puhutaan yleisesti ehkä työstä, mitä on työ ja työn taistelut, työhön liittyvät, työhön ja tuotantoon liittyvät konfliktit, niin yksi ensimmäistä kirjoista tai teksteistä, missä nyt Suomessa näitä juttuja tuli esiin, oli aikanaan tämä Kuhnurien kerho, jonka sä kirjoitit. Niin sanoa, mitä sä muistat siitä, että mikä sen niin kuin taustalla oli? No oikeastaan mun täytyy muistella, koska siitä on 20 vuotta aikaa. Että se, itse asiassa nyt kun me ollaan tässä puhumassa, niin varmaan just 20 vuotta sitten ollut kirjoittamassa niitä loppujuttuja siitä kirjasta. Ja se ehkä mikä siinä niin kuin on, sitähän tavallaan luettiin semmoisena työn muuttumisen jonkunnäköisenä ja työn muutoksen. Ja sieltä tuli sitten tällaisia termejä kuin uusi työ, joka mä en ollut koskaan niin kuin tarkoittanutkaan sitä niin kuin miksikään kovin tärkeäksi asiaksi sitä niin kuin termiä uusi työ tai muuta. Se mikä mulla oli enemmän mielessä, ja se oli niin kuin jo pitkään tavallaan ollut, se oli joku muutos, joka koski ihmisten suhtautumista työhön ja sitten ehkä sitä, mitä niin kuin jälkikäteen voisi viisastellen sanoa. Että se, mitä mä yritin tehdä, oli se ikään kuin jonkunnäköinen ehkä analyysi tai sitten semmoinen tarkastelu siitä, että minkälaista elämä on nykyään. Et jossain vaiheessa siinä oli pikkuhiljaa tapahtunut sellainen muutos. Et mä muistan, kun mä jo siinä 1990-luvun laman aikana, niin rupesin ihmettelemään, kun silloin tuttavia joutui ihmisiä työttömäksi paljon, ja kun se koko se myöskin yliopiston ja se rahoitusjärjestelmä muuttui, että kukaan ei niin kuin halunnut sillä tavalla kertoa, että ne on työttömänä, ja että se työttömyys olisi jotenkin ikään kuin, miten se sanotaan, järjestelmän tai kapitalismin tai porvarien syytä, vaan kaikilla oli semmoinen, että se on niin kuin niiden omaa syytä, omaa epäonnistumista. Se oli niin kuin se joku se oma epäonnistumisen ajatus ja se, että ne ei ole yrittänyt tai tehnyt asioita tarpeeksi. Oli se jotenkin se jonkunnäköinen yksilöllisen syyllisyyden esiin nousu siitä epäonnistumisesta tai siitä, että ei onnistu kaikissa teoissa, ei onnistu toteuttaa niitä. Se oli varmaan semmoinen intuitio ensin. Toinen tärkeä tekijä oli sitä, mitä mä olin jo aikaisemmin miettinyt. Sitä mä olin kirjoittanutkin, väitöskirjassa oli se, mitä mä nimitin silloin tämmöistä toimittaja-tutkija-hahmoksi. Mä en ole mikään sellainen hahmo, en ideaalityyppi, enkä mikään semmoinen business-hahmo. Mä yritän ymmärtää maailmaa tietenkään jonkin tyyppien kautta ja muuta. Mutta mä olin ruvennut kiinnittää huomiota se, että tavallaan semmoiset asiat, jotka on ehkä näin jälkikäteen aika hankalia, tai ne ei niin kuin sillä tavalla hätkähdytä enää ketään, että jos tapahtuu jotain, vaikkapa joku suuri onnettomuus tai joku tehdas suljetaan, joka jossain vaiheessa oli myös suuri onnettomuus, ja varmaan se on edelleenkin sitä tai jotain, niin siihen sen sijaan, että paikalla olisi niin kuin vetriät toimittajat ja tämmöiset sankaritoimittajat, jotka oli syntynyt jo aikaisemmin 1970-luvulla, niin siinä oli aina sitten se toimittaja ja sitten niin sanottu tutkija tai asiantuntija. Nykyään me sanotaan tutkija. Ne tutkijat on joka paikassa. Ja mulle se oli tavallaan niin kuin jotenkin yllättävä se, tai mä niin kuin jotenkin mä niin kuin ajattelin, että tässä on nyt jotain on muuttunut ehkä. Jotakin mitä mä en ymmärtänyt. Ja sitten mä yritin vaan lähteä siitä liikkeelle tavallaan, että miten yhtäkkiä niin kuin on niin tärkeää julkisuudessa tavallaan ja siinä suuressa julkisuudessa, minkä takia siellä pitää olla niin sanottu se
tutkija paikalla, kun aikaisemmin ajateltu, että tutkijat on jossain, ne on kammiossa ja sitten se on hidas prosessi, josta ne tulee sitten pikkuhiljaa, eikä ne tule henkilöt esiin, vaan ne tulee ne asiat sitten tulee pikkuhiljaa esiin. Ja nyt ne tuntuu olevan, että se on niin kuin se tutkija ja se toimittaja ja se sankaritoimittaja, joka oli syntynyt jo 70-luvulta, niin kuin varmaan Eetu tietää ainakin hyvin, niin se 70-luvun alusta lähtien nämä Watergate ja muut jutut, ja niissä oli elokuva tai tämmöisessä niin kuin populaarikulttuurissa jo paljon niitä ikään kuin toimittajahahmoja, jotka on sankareita ja jotka taistelee ikään kuin valtaa vastaan ja jotain muuta. Vastaan vaikka Zethän elää, muistaakseni siinäkin taitaa olla jotain sellaisia juttuja, niin se jotenkin se tavallaan niin kuin asiaan paneutumisen ja sen ikään kuin tutkimisen ja sitten sen näyttämisen välisen eron ikään kuin jonkunlainen katoaminen, en mä nyt sitä osaa sen paremmin tässä sanoa, niin se kiinnitti mun huomiota, joka oli tavallaan siinä, että mä en niin kuin, ja sitten ehkä kolmas asia oli se, että se mikä mun mielestä on tärkeää, jota yleensä ei paljon puhuta, on se, että se kysymys työstä ja toimeentulon hankinnasta, tietysti palkkatyöläiset, niin meillä tapahtuu semmoinen todella radikaali muutos siinä 1980-luvun, 1990-luvun alussa, jossa tavallaan työ katoaa siitä julkisesta keskustelusta tai työstä tulee jotakin. Erityisesti siitä tuli silloin, kun nuorin sosiologin alkuna, niin työstä tulee jotakin, joka ei ole, johon en koskisi 5 metrin kepilläkään, jos sitä niin kuin, se tulee sellainen, se kuuluu niin kuin vanhaan aikaan ja muuhun. Ja siinä on semmoinen kesuura tai semmoinen katkos, jossa sitten yhtäkkiä työ palaa takaisin sellaisena niin kuin moralistisena välttämättömyytenä, ei enää niin kuin tämmöisenä palkkatyöläisen uhona ja tämmöisenä, että kun me tehdään tätä työtä, me pidetään yllä tätä yhteiskuntaa ja muuta ja meille pitää maksaa tästä liksaa, vaan työstä tulee niin kuin sellainen kaikkien moraalinen velvollisuus. Ja niin kuin joitakin asioita, joihin mä enemmän tai vähemmän yritin kiinnittää huomioon, jotka ei ollut sellaisia, että on tietoisia juttuja, vaan ne oli jotenkin sellaisia tietoisia, jotka on siellä alla tai jotenkin tuntuu niin kuin omalla. Se tuntuu, että on yhtäkkiä, että sä herät semmoisessa maailmassa, vähän niin kuin se Kafkan vanha lehti, että yhtäkkiä kaikki on muuttunut ympärille ja siinä on niin kuin kafkalainen barbaari ympärillä, mutta siis kaikki on niin kuin muuttunut, koko kieli on muuttunut, johon on tottunut ja sitten se tuskallinen tavallaan täysin uuden kielen opettelu oli siinä se, mikä ehkä mulla oli se pointti. En mä pidempään noista taustoista, en mä niin tarkkaan niitä edes muista. Niin, mutta se vanhat palkkatyöyhteiskunnan kategoriat ei niin enää toimineet tavallaan ollenkaan, ja niitä tietysti jankattiin varmaan entistä epätoivoisemmin sen takia, että ne ei toiminut, niitä niin toistettiin moraalisina kategorioina, niin tuli erikseen asioita, jotka kun ne on kyseenalaistanut tosiasiassa, tai että palkkatyö ei enää toiminut semmoisena instituutiona, joka takaa toimeentulon tai takaa yhteiskunnallinen asema, niin sitten tulee ennen kaikkea moraalinen ja uskon asia ja niin edelleen. Mutta se niin kuin, sitten toimittaja ja tutkija, musta kysymys on sellainen, mikä niin kuin näkyy nykyäänkin semmoisessa, että ne positiot niin kuin muuttuu siltä, että sä katsot nykyajan mediakeskusteluja, niin tutkijathan siellä koko ajan tekee sen tyyppistä työtä, mitä enemmän olisi odotettu, että toimittajat tekee. Siis jotta joku on edes niin kuin katsonut ulkomaisia uutiskanavia, niin sä tilaat sinne tutkijan, joka tulee sinne niin kuin selostamaan se, että se on niin kuin semmoisen niin kuin ikään kuin millään tavalla niin kuin jotenkin asioihin paneutuminen on sillä tavalla kadonnut ja siitä tulee se niin kuin näkyminen ja näyttäminen tai sen oman position esittäminen näyttää jokin tavalla muuttuneen keskeiseksi, mutta sitten se on tavallaan musta tässä aina näissä niin kuin se jotenkin
Mikä on näissä, mitä me ollaan yritetty tuoda niin esiin, on musta aina keskeistä kuitenkin, että mistä nämä muutokset tulee, ne ei tule minään semmoisena salaliittona sillä tavalla, että ylhäältä päin, jotkut uusliberaalit, tai niin kuin on ihottu termiä uusliberaali molemmat siksi, että siinä on semmoinen ylhäältä päin tulevan muutoksen pahan salaliiton tai muun teema, vaan että yritetään katsoa niitä niin kuin tavallaan alhaalta päin ja myöskin työvoiman, tai jos ei nyt haluta puhua niin kuin pelkästään nyt uudesta työstä tai uusista työläisistä, vaan koittaa löytää niitä niin kuin työvoiman uusia muotoja, joiden kautta voidaan päästä käsiksikin siihen, minkälaisia on uudet työtaistelut. Niin kuin Marx aina sanoi, että työstä ei päästä työväenluokkaan, mutta työvoiman käsitteistä ja työvoiman uudesta muodosta voidaan päästä käsiksi siihen, minkälaiset taistelut on. Niin jotenkin se on musta tuossa kanssa niin olennainen siinä kirjassa aikana oli se idea siitä, että meillä on uudenlaisia jotenkin levottomuuden tai tämmöisen niin vanhaan palautumattoman olemisen muotoja, joissa jollakin tavalla hahmottuu ne niin uudenlaiset työvoiman hahmot. Joo, se on esimerkiksi totta, että tässä mä olen samaa mieltä kuin vaikkapa Paolo Virnon kaltaiset filosofiset. Mulla oli lähtökohtaisesti jo selkeästi, mä olen sitten päättänyt jossain vaiheessa, että mä luen Platonia ja Aristoteles. Musta ne on huomattavasti ajankohtaisia kuin yksikään työelämän tutkija tai historioitsija niin kuin siinä mielessä, että se. Ja mä voisin sen perustella, mutta musta tuntuu, että tässä yhteydessä ei kannata kauheasti perustella, mutta joka tapauksessa se problematiikka, joka ikään kuin klassisessa filosofiassa on, niin se on tekemisissä semmoisen äärimmäisen julkisuuskulttuurin kanssa ja se huolimatta siitä, että se on suppea, niin sen kautta pystytään jotenkin paremmin ilmaisemaan myöskin sitä, mitä tapahtuu, alkaa pikkuhiljaa tapahtua, eikä niin pikkuhiljaakaan sitten 1990-luvulta lähtien siinä ikään kuin työvoiman käytön maailmassa. Tosin tietysti se on kun musta koko juttu ei niin kuin jälkikäteen ei ole kovin monimutkaista. Siinä on niin kuin monia erilaisia sanoisiko puroja tai virtauksia, jotka voidaan yhdistää, ja se on jatkuvasti ongelma, että miten ne yhdistetään, miten me yhdistetään vaikkapa sitten niin sanottujen uusien teknologioiden tai informaatioteknologian ja sitten niin sanotun kybernetiikan tai niiden sieltä tulevat ajattelutavat, jotka perustuu sille, että työvoiman hallinnan ja hyväksikäytön muodot perustuu, tai niiden taustalla ei ole suinkaan se ohjaus siellä tehtaassa, vaan se on ohjaus siellä itse elämän alueella näiden rajoitteiden kautta. Tai Michel Foucaultin ajattelu, joka ammentaa sitä koskaan mainitsematta paljolti just tästä uuden tyyppisestä ikään kuin informaatioteknologian ajattelusta. Siellä on monia sellaisia asioita, että on vieläkin ehkä liian varhaista niin kuin vetää niistä mitään suurta yhteistä linjaa, mutta mun käsityksen mukaan se, että siinä työvoiman hallinnassa, työvoiman käytössä alkaa tapahtua isoja muutoksia, pikkuhiljaa 1960-luvulta lähtien, 1960-luvun puolivälistä lähtien, ja jotka sitten saa aikaan ikään kuin ne ei ole mitään sellaisia, niin kuin, että ne ei ole niin kuin silloin kun tuo kirja julkaistiin ja keskustelu, että kun Juha Siltala julkaisi sen työelämän huonontumisen historian, niin ajatus oli, että nämä on pelkästään mediaattisia nämä muutokset, että tosiasiassa niitä ei ole tapahtunut. Ja vieläkin joutuu opiskelijoiden kanssa käymään läpi sitä, että suomalainen palkkatyöyhteiskunta voi hyvin. Meillä on 86% niin kuin työvoimasta palkkatyössä ja muuta, mutta se ehkä kertoo vain lähinnä siitä, että ne mittausmenetelmät on vähän omalaatuisia, että meillä ei ole kukaan koskaan halunnut kiinnittää huomiota varsinaisesti niiden työn sisältöjen tai käytäntöjen muutoksiin. Ja se on musta jotenkin oireellista, ja kaikki ne tutkijat, kaikki ne tyypit, jotka on halunnut kiinnittää, vaikkapa just esimerkkinä Michel Foucault, joka on sen vallankäytön ja valtaproblematiikan muutoksiin, niin ne on tavallaan marginalisoitu siitä poliittisesta tai julkisesta
keskustelusta, koska ne on ollut liian epämääräisiä. On kuitenkaan ottamatta huomioon sitä, että koko tämä saakelin systeemi on muuttunut, tai se hallintajärjestelmä tai se vallanjärjestelmä ja se ohjauksen järjestelmä on itsessään perustuu tavallaan äärettömyyteen, epämääräisyyteen ja muodottomuuteen, jonka takia sille ei ole, no nyt mä menin liian pitkälle kyllä jo tässä, jonka takia sille ei ole niin kuin mahdollista löytää sellaisia niin kuin yksiselitteistä niin kuin jotain instanssia, joka sitä ohjaa. Mutta se mä näen sen, niin kuin sen työn yhtäältä, että se työn kautta ja työn muutoksen kautta, tai siis tässä tapauksessa työvoiman käytön muutoksen kautta me voidaan ymmärtää sitä, mitä nykyaikaisessa yhteiskunnassa tapahtuu. Ja mulla on ihan yksinkertainen kaava, jonka mä toistan jatkuvasti. Että jos te haluatte ymmärtää, minkälaisessa yhteiskunnassa te elätte, niin katsokaa sitä tekniikkaa, niitä koneita ja laitteita, niitä, mitkä haluatte nimittääkin niitä, joiden avulla te ressutit, jotka joudutte työvoimaan myymällä, niin joita te joudutte käyttämään, miten nämä koneet ja laitteet ohjaa järjestämään paitsi teidän ikään kuin työtä, teidän keskinäisiä suhteita, minkälaista psykologiaa, minkälaista mielentilaa, minkälaisia asioita ne vaatii siltä, että pitääkö olla keskittynyt siihen suoritukseen vai olla keskittymättä ja miten tällaisia tyyppejä tuotetaan tai niin sanotusti uusinnetaan ja mikä on se koko se järjestelmä. Mun mielestä se, vaikka tämä onkin tavallaan niin kuin Marxin materialistinen, niin se on täysin ylivoimainen verrattuna mihin tahansa kulttuurisosiologiaan tai henkiseen läpätykseen, että eikä sillä ole mitään. Sen avulla me voidaan ymmärtää sitä, että missä me ollaan nyt ja minkä takia me toimitaan tällä tavalla. Edes jossain määrin, niin kuin Gregory Bateson sanoi, että olisi kiva tietää edes pikkasen, että niin kuin mikä tämän hulluuden ikään kuin, mitkä ne säännöt on tai miten se toimitaan. Meni vähän ohi, mutta se. Niin, mutta jos ajattelet vaan sitä, että kyse on kuitenkin, jos puhutaan työvoiman käytön tai työvoiman hallinnan keinoista ja historiallisesta muodosta, niin siinä on kyse kuitenkin nimenomaan aina sitä koko elämän tai elämänmuotojen ohjaamisesta ja hallinnasta. Siinä mielessä se työvoima nyt on kuitenkin se niin kuin ihmiselämän kykyjen kokonaisuus ja muu niin sitten me voidaan, jos me katsotaan niitä ikään kuin elämänmuotojen muutoksia, niin musta aika selvää, että ihan sama, okei, vaikka meillä nyt olisi 86% tai jotain työvoimasta, niin kuin ikään kuin työmarkkinoista työvoimasta palkkatyössä, niin se elämänmuoto on täysin muuttunut. Että te näette, että palkkatyön kautta minä voin saavuttaa jotakin, ostaa oman kodin tai jotain muuta. Ja ne koneet ja laitteet, jotka sitä ohjaajista, että se ei ole joku hinnan ääressä, sä voit kitua siinä vähän aikaa ja sitten sä saat sen perusteella asuntolainan ja sä voit ostaa sen kämpän, vaan sä elät ihan täysin toisenlaisessa elämänmuodossa, jossa sitä ohjaa sosiaaliset mediat ja kaikki muut tällaiset yksilöllisen itse näkyväksi tekemisen ja muodot koko ajan. Se elämänmuoto on ihan täysin toisen tyyppinen, eikä se niin palkkatyön asemaa siinä enää millään tavalla samantyyppisesti takaa sulle kuin eksistentiaalisen horisontin tai vakauden. Et musta se on niin kuin just tavallaan tällä tavalla katsottuna se niin kuin, kysehän ei ole niin kuin työn muutoksesta tavallaan, vaan elämän muutoksesta siinä vaiheessa työvoiman niin kuin historiallisen. Niin, ei sillä tavalla työn muutoksesta, mutta se on tavallaan se, mitä mä tarkoitan, miksi mä en, niin kuin, minkä takia mulle tuli pikkasen ihmeelliseksi se uusi työ, koska ainakin näin jälkikäteen katsottuna, niin siinä on sen ikään kuin sen työvoiman käytön tapojen muuttumisesta, ja työvoimahan ei ole niin kuin mitään erityistä, se ei ole mikään erityinen työn käytön muoto, vaan se on niin kuin Marx sanoi, niin se on kaikki ne ikään kuin kyvyt tai jotka on niin kuin ihmisellä elävässä ihmisruumiissaan, siis, ei pelkästään ikään kuin tämmöisenä materiaalisena, vaan myöskin ajatteluna, ja se on niin kuin koko ihmiskokemuksen käyttöä. Nyt kun viime vuosina mä oon, ja mun täytyy tietysti tavallaan tunnustaa tai sanoa, että
että vasta ikään kuin tämän Kuhnurin kerhon jälkeen minua rupesi kiinnostaa se ikään kuin se esihistoria tietyllä tavalla. Että tämä on niin kuin tällainen puhdas ikään kuin tämmöinen nykyisyyden, mutta niin kuin se konstruktio siitä nykyisyydestä. Että nyt mä oon tietysti tehnyt paljon töitä sitten sen ikään kuin sen, miten sanotaan sen, että miksi näin tapahtui, niin kautta. Ja mä oon muotoillut sen tavallaan, jos me ajatellaan, miten työvoimaa käytetään niin kuin modernin kapitalismin ensimmäiset 200 vuotta, niin jos tämän Kuhnurin kerhon niin kuin alaotsikko oli tavallaan Bernard de Mandevilleltä lainattu, niin mä voisin lainata toisen siltä, että se on miten tehdä suuria asioita keskinkertaisuuksien avulla. En muista missä, tuleeko se Fable of the Beast jossain vaiheessa, vaikka se kommentaarissa, kun niitä on niin monta versiota, mutta että se työvoiman käyttö perustui ja se ihmisruumiin käyttö perustui tähän ikään kuin keskinkertaisuuksiin tai siihen, että täytyy eliminoida kaikki ikään kuin erot ja kokemukset ja kaikki muut. Ja tämä ei ole ollut Andre Uurin Philosophy of the Manufacturers, manufaktuurien filosofia on klassikoteosta, myös Marx lainaa muistaakseni filosofian kurjuudessa jonkun verran, mutta Adam Fergusonilla skottilaisessa valistuksessa on jo samoja, on paljon ikään kuin samaa. Jos satutte lukemaan Adam Fergusonin Essay on Civil Society, niin sen lopussa se ei käytä työnjakotermiä, se käyttää separation-termiä muistaakseni, niin se, anteeksi, että mä menen nyt tämmöiseen puolelle, jossa se just työnjako on se tavallaan juttu. Tai sitten tietysti Adam Smithin tuossa kansojen varallisuudessa, jossa Smith kuitenkin lainaa paljon niin kuin ranskalaisista, yllättävän paljon. Nyt mä voin huoletta sanoa, että vaikka tämä on niin kuin tämmöinen Englanti vastaan Ranska-taistelu ollut, että se niin kuin talousajattelun historiassa, niin yllättävän paljon Smith lainaa kuitenkin ranskalaisilta tässä tapauksessa. Enkä tarkoita sitä, että olisin frankofiili, vaan nimenomaan huonossa mielessä myös. Ja tässä suhteessa voi olla niin kuin Marxin näkemyksiä, mutta sen aikakauden muutos, joka kestää pitkään, siis tämä tehdään asioita, ikään kuin tietysti Taylorismin ja kaikki muut tehdään asioita, ne on kärjistettyjä esimerkkejä, mutta kuitenkin tehdään asioita tavallaan keskinkertaisuuksien avulla, niin tämä romahtaa sitten 1960-1970-luvulla ja tästä näkökulmasta voisi niinku tavallaan sanoa niin, että se, kun me puhutaan sitten, tulee nämä eron filosofiat ja kaikki muut vastaavat, että muuta, että nopeasti sitten 70-luvulla, 80-luvulla ja 90-luvulla, niin oikeastaan me ollaan eletty vielä liian vähän aikaa, jotta me ymmärrettäisiin ikään kuin tämän uuden erojen ja persoonallisuuksien ja tämän työn tai sikäli kun me eletään kapitalismissa tietystikin, niin tämän niin kuin työvoiman hyväksikäytön järjestelmää. Että jos ajatellaan ihan vuosikymmenissä, niin jos me ajatellaan, että me oltaisiin nyt vasta 1840-luvulla suurin piirtein jollain tavalla, niin ennen kuin pystyy tekemään jonkunnäköisen analyysin siitä, että millä tavalla pääoman kasautuminen, koska siitähän on kysymys, että se pääoman kasautuminen, niin siitä voidaan tehdä niin kuin joku yleinen ikään kuin muoto, niin ajatelkaa, että siinä vaiheessa vasta kun toisen maailmansodan jälkeen, niin vasta ymmärretään, että miten voidaan taata niin kuin semmoinen taloudellisen kasvun niin sanottu hyvä kehä, niin siinä on mennyt kapitalismin kehityksessä kuitenkin 150 vuotta. Niin minusta on mielenkiintoista, että miten me voitaisiin niin kuin tästä yllättäen tehdä semmoinen kokonaisvaltainen analyysi tästä. Niin, mutta tietysti tämä niin kuin tavallaan kokonaisvaltainen analyysi kapitalismin kehityksestä, mikä syntyy
tai säätelymuoto, joka syntyy toisen maailmansodan jälkeen, niin sehän syntyy nimenomaan sen takia, että tietty työväenliike pakottaa siis työväenliikkeen kamppailut, jotka kyseenalaistaa sen. Se tulee sieltä alhaalta päin. Työväenliikkeen kamppailut pakottaa pääoman ottamaan kokonaisnäkökulman siitä, että se tietynlainen kokonaisnäkökulma tai semmoinen niin Fordismi siinä mielessä, että aletaan katsoa niin kuin siitä pääoman kasautumista yhteiskunnallisena kokonaisprosessina, eikä pelkästään yksittäisesti pääoman kasautuminen prosessi, niin se tapahtuu ainoastaan pakotettuna. Koska sori, mä en artikuloinut äsken tai unohdin siitä niin kuin, että se tapahtuu sieltä, koska 1840-luvulta alkaen syntyy moderni työväenliike, ja syntyy sitten vastauksena siihen, mutta sitten mitä on se, mitä tapahtuu sitten taas niin kuin siinä vaiheessa, kun työväen ikään kuin työvoima tai työvoiman luokkakokoonpano alkaa sitten 60-luvulla irtautua tästä niin kuin kompromissista. Sitten meillä alkaa syntyä uudenlainen deregulaatio. Niin kuin se tavallaan. Ja se deregulaatio nimenomaan ei tule niin kuin tästä uusliberaalien, että ne siellä Montpellier-äänissä päättää luopua siitä säätelystä, vaan se tulee siitä, että niin kuin lakataan uskomasta palkkatyöhön vakaan tulevaisuudessa. Sehän on se pointti just, jos me nyt sallin käyttää, me ollaan yritetty ikään kuin, jos me halutaan ymmärtää tätä muutosta, mikä kapitalismissa on tapahtunut ja mikä työvoiman käytössä on tapahtunut, niin me ei voida ymmärtää sitä tavallaan ulkoisina interventioina, vaan ne koskee ikään kuin sitä kasautumisjärjestelmää. Tässä mielessä voi olla, että mä en ole niin radikaali, mä oon varmaan niin kuin, jossain mielessä niin kuin konservatiivi vähän saman tapaan kuin Marx. Vanhoja päivänä, että ei ihmisten elämää ratkaise joku niin kuin poliitikkojen huuhaa juttu. Että se voi kestää vähän aikaa, ne voi niin kuin touhuta vähän aikaa jotain, mutta, se, voi niin kuin, mutta se ei niin kuin pitemmän päälle ole mikään ratkaisu tavallaan, että ne muutokset, jotka koskee järjestelmää, erityisesti jotka koskee niin kuin meidän kaltaisessa kapitalistisessa yhteiskunnassa sen työvoiman käytön järjestelmää, joka muodostaa sen poliittisen, niin sanotun poliittisen ytimen sille, että ei kapitalistisessa yhteiskunnassa ei ole mitään vitun muuta politiikkaa kuin työvoimapolitiikka. Kaikki muu on pelkkää ikään kuin, se on semmoisia, niin kuin, ne on semmoisia niin kuin väliaikaisia, miten se on sellaisia, tulipa mieleeni juttuja, voisiko tässä olla syy siihen. Ainoa asia, joka niin kuin pääoman kasaamisen kannalta on ratkaisevaa, on sen työvoiman käytön tai sen kulutuksen muodot. Ei ole olemassa mitään muuta politiikkaa. Sen takia niin kuin, mä oon ollut aina niin kuin, suhtautunut nihkeästi kaikennäköiseen politiikkapuheeseen, koska ne yrittää peittää sitä. Meillä on konservatiivinen puhe, Arendt ja Heidegger, jotka yrittää peittää sen, että okei, tässä on jotain muuta olevinaan, että tämä on, niin kuin, nämä on vaan tämmöinen sivuseikka. Tai sitten meillä on, että halutaan niin kuin radikaalia poliittista toimintaa. Radikaalilla poliittisella toiminnalla ja konservatiivisella toiminnalla niillä ei ole mitään muuta tehtävää kuin estää se työvoiman, sanoisiko niin kuin sitä, ja työväenluokan muodostumista für sich, kai se termi, että niillä on niinku tällaiset ideologiset funktiot, mutta niillä ei ole mitään muuta. Mutta tämä meni nyt ohi siitä, mitä Eetu sanoi, se oli vaan tuli tässä mieleen. Niin se on niinku mun mielestä se lähtökohta. Jos me halutaan ymmärtää, mitä meidän yhteiskunnassa tapahtuu, niin kyllä se on sen työvoiman käytön, koska se on työvoiman käyttö siellä tuotannossa on se, ja joka tapahtuu siis, jossa niin kuin koneet ja laitteet on tärkeässä asemassa, niin se on se, josta lähtemällä voidaan ymmärtää, mitä tässä ympärillä tapahtuu. Ja tässä mielessä on sanonut, että mä oon kyllä niin kuin hyvin, miten sen sanot, niin kuin, dogmaatikko siinä mielessä, että ei kannata, jos sä haluat ymmärtää, mitä täällä tapahtuu, niin älä lue jotain sosiologista kulttuuriläppää tai jotain vasemmistolaista kuvauksia siitä, miten kaikilla pitää olla oikeuksia, vaan kato, miten jengi ansaitsee, että millä tavalla, mitä koneita niitä pitää käyttää, että ne ansaitsee sen leipänsä tai sen rahatulonsa ja muuta. Että sieltä, ja sitten voi ruveta miettimään sitä, että miten ne vois ikään kuin
järjestää. Ja sieltä tulee myöskin sieltä tulee ne kamppailut. Ajatelkaa sellaisia yksinkertaisia, mä menen oikkaan eteenpäin, mitkä mua kiinnostaa nyt tällä hetkellä paljon kiinnostaa. Esimerkiksi semmoista, että meillä on suuri ongelma esimerkiksi siinä, että monet nuoret ja erityisesti nuoret, jos me halutaan miten ne sanotaan, miesoletetut, niin vetäytyy, pakenee siitä tulevaisuudesta, joka niille on luvattu tai määrätty. Pelaa pelkästään tietokonetta ja chattailee jossain tai jotain muuta. Ja mä en ole tässä asiantuntija, mutta mä haluaisin sanoa, että se on yksi ikään kuin paon muoto, yksi semmoinen lakon muoto, jota sen sijaan, että me pidetään sitä sosiaalisena ongelmana, kannattaisi kuunnella pikkasen. Tai sitten vaikka anoreksia tai depressio tai mitä meillä nyt näitä on, niin kuin näitä suorituskeskeisyys tai muu sellainen, jotka ei mitään, niin pitäisi jo pikkuhiljaa opetella lukemaan näitä niin kuin lakon ja paon muotoja, joita mä yritin tuossa silloin Kuhnurin kerrossa, mä en ymmärtänyt niitä kaikkia, niin kuin tämä opportunismi ja muu, vaikka mä jotain nyt ymmärsin. Eli ymmärtää ne, että ne on sellaisia muotoja, jotka, vaikka ne on niin kuin patologisia, ja jos me sanotaan, että ne on patologisia, niin tokihan 1800-luvun porvarista sanoit, että työväenluokkaisten miesten ja naisten käyttäytyminen oli patologista. Ilman muuta se oli sairasta ja muuta. Eli pitäisi pikkasen ikään kuin osata tehdä tai kyetä tekemään sellaista yhteiskunnallista, en mä tiedä onko se nyt analyysi tai mikä se on, tutkimusta, joka jotenkin olisi vähemmän normatiivista, koska meidän yhteiskunta, ja meidän yhteiskunta on todella normatiivinen, huolimatta siitä jatkuvista väitteistä, että se on suvaitsevainen ja kaikkea muuta. Ja siihen toinkin Kuhnurin, me voidaan puhua siitä enemmän, mutta yksi ajatushan oli, että me edetään todella autoritaarisessa systeemissä. Niin on, mutta se on musta olennaista on se, että se autoritaarisuus on tavallaan siirtynyt sinne jokapäiväisen elämään. Niin. Siinä piirissä puhutaan työvoiman käytön muodosta, puhutaan työvoiman hallinnan muodoista, niin ne ei kuitenkaan enää ole siellä pelkästään työpaikan sisällä, vaan ne tapahtuu nimenomaan jokapäiväisen elämän ohjaamisen alueella. Ikään kuin tunteiden, itsesuhteen, toisiin muodostettavien suhteiden ohjaamisen alueella, ja ne on niin semmoisia tavallaan, se autoritaarisuus on tavallaan niin kuin yrittää tulla sun ja sun itses väliin. Tietysti musta tuntuu, että niin psykologit on tavallaan tietysti, missä nykyään niin pappeja tai semmoisia niin saarnaa. Se on niin yksi semmoinen, mistä tulee se niin vallankäytön muodot. Psykologit on ohjeet, sun pitää nyt ottaa itsestäsi kiinni, sun pitää menestyä. Niin, sehän on aivan käsittämätöntä. Että sun pitää niinku reflektoida itseesi omaa käyttäytymistäsi ja sun pitää niinku ymmärtää, mistä sulle tulee nämä. Ajatellaan, että niinku, ongelmat on jotenkin yksilöllisiä. Että on jotakin tyyppejä, jotka ne on tehnyt vaikka vääriä valintoja tai jotain, mutta ajatella sillä tavalla, että se tuntuu täysin järjettömältä, jos ajatellaan, mä on kuitenkin sen verran jos niin kuin tieteellisestä näkökulmasta ajattelee, ihan uskomatonta, että miksi terapian kohteena on sinä, tai miksei sitten terapian kohteena on niin kuin se verkosto tai se yhteiskunta ja koko se yhteisö, johon sä ymmärrät. Ja monet psykiatrit ymmärtää tämän, mutta ei niillä ole mitään mahdollisuuksia tehdä, koska ne tehdä asian, että ei ole mitään resursseja eikä mitään, koska ne toimii tavallaan yksinään ammateissa. Ja sen takiahan se et jotenkin on niin täysin käsittämätöntä se, että meillä ajatellaan, että psyykkiset ongelmat on peräisin ikään kuin jostain yksilön ikään kuin, mä en tiedä edes mitä sillä tarkoittaa, psyykkestä. Niin, se on musta tavallaan nykyään siellä, että meillä ei ole mitään psyykettä, koska me ollaan koko ajan vain tilanteissa töissä, mutta se samaan aikaan se nimenomaan lisääntyy semmoisena ihan niin kuin musta jollekin
tavallaan keskiajan papiston saarnaama tyyppisen psykologinen semmoinen, musta mä jotenkin, mikä niin kuin laajenee kaikkialle elämään. Vaikka me nyt puhutaan, esitetään semmoista, että meillä on mukaan jotenkin sosiaalisesti tietoisemmaksi muuttunut yhteiskunta. Mutta se on ihan paskaa, musta se niin kuin yksilöllistävä ja ikään kuin kaikesta niin kuin semmoista yksilön psykologisia työkaluja käyttämään vaativa puhe lisääntyy koko ajan. Musta mä tuossa tässä niin kuin Iida Rauman Finlandian voittajan hävityskirjassa lainaa semmoista jotain, ei ihan vaan pari vuotta vanhaitakin, jonkun psykologin tämmöistä kirjaa koulukiusaamisesta, joka sekin on rakennettu sillä tavalla, että jos sua koulukiusataan, minkä se Rauma tässä kirjassa kuvataan, että se tulee siitä niin kuin kouluinstituution luonteesta ikään kuin totaalisena instituutiona, jossa nyt niin kuin lapset purkaa niin kuin sitä ikään kuin alistettuna olemistaan sitten toisiinsa, puukottaa toisiaan, vähän niin kuin Frantz Fanon, kun kuvaa kolonisoitujen toimintaa, mikä on musta hieno kuvaus, niin sitten on tämä niin kuin tämmöinen psykologi vielä 5 vuotta sitten kirjoittaa tämmöisen kirjan, jossa se niin kuin ikään kuin antaa neuvoja koulukiusattuille, että älkää olko niin arkoja. Tämä johtuu siitä, että kun te ette osaa ottaa elämään omiin käsiinne ja olla itsevarmempia. Ja sitten kun te vielä katkeroidutte ja yritätte olla erilaisia, niin sehän vasta niitä kiusaajia ärsyttääkin. Ja oikeastaan tämä yhteisön normeihin alistumista kieltäytyminen on jo niin kuin itsestään jotenkin kiusaamisen tai jonkun tämmöisen niin kuin muoto. Että ja tämä on oikeasti siellä tämmöisten niin kuin yrityspsykologi, menestyspsykologien puheessa tämmöinen niin kuin täysin syyllistävä tai kaiken niin kuin yksilön itsensä työstämiseen asettava niin puhe on ihan uskomatonta. Niin se voitaisiin tietysti sanoa sillä tavalla, niin kuin, että on helppo puhua rasismista niin kuin tämmöisenä yleisenä ongelmana, mutta sitten kun se tavallaan läpäisee, se rasismi ei ole pelkästään ikään kuin näitä muodollisia, tai miten sanoisi, niin kuin ulkoisia, tai rodullistamisen ulkoisia piirteitä, vaan se läpäisee ikään kuin sen ihmisen, tai ihmiset ikään kuin kokonaisuudessaan, niin siihen ei ole olemassa minkäännäköisiä ohjelmia eikä mitään muuta. Että pikemminkin päinvastoin näyttää niin kuin sen menestymisen ja sen kilpailun ja mun kautta niin korostuu meidän yhteiskunnan miten se nyt voisi sanoa, ei nyt sanomatta niin kuin turhan jungilaisesti niin kuin syvä rasistiset piirteet sitten tai sellaiset. Mutta en mä tiedä, musta se on niin kuin, musta on selvää, että ne jutut niin kuin, tavallaan mitä tuossa, enkä mä tarkoita, että mä oon yksin tehnyt mitään, mitä jutut me silloin 2000-luvun alkupuolella, 2000-luvun puolivälissä käytiin läpi ja yritettiin tuoda esiin ikään kuin näitä muutoksia, mitä esimerkiksi tässä niin sanotun työväenluokan tai työväestön asemassa on, niin ne tosi hitaasti ne kyllä etenee, vaikka ne on tietyssä mielessä niin kuin myönnetään, että ne on kyllä totta, mutta sitten ne yrittää aina ikään kuin ohjata johonkin sellaiseen juttuun, että ne niin kuin kuuluu johonkin vähemmistöön tai johonkin, niin kuin, tämä on vaan väliaikaista tai sitten ne on vaan sellaisia niin kuin yleisiä muutoksia. Et mä en ole ainakaan nähnyt itse niin kuin kauheasti sellaista, miten se sanoisi, kollektiivista tai semmoista järjestäytymistä ikään kuin näiden kysymysten ympärillä, jotka, jos mä nyt sanon niin kuin aika hankalalla tavalla, mutta niin kuin mä sanon, niin kuin, mä oon tällä hetkellä sitä mieltä, että just nämä, mitä nyt sanotaan, niin kuin masennus, burnoutti, siis uupumus, kai se on suomeksi, mä en tiedä, niin kuin, että ja tämä riittämättömyys, sitten tämmöinen niin kuin ylenpalttinen, mitä voisi sanoa, niin kuin suorittaminen ilman suoritusta ja tekeminen tekemättä ja mitä monia muita semmoisia tällaisia
oksymoroneja, niin ne luonnehtii niin kuin nykyihmisen elämää ja ne on osa ikään kuin sellaista hallinnan vallankäytön järjestelmää, jota mun mielestä on aika vähän. Erityisesti näiden niin sanottujen psyykkisten, jos meidän työ on psyykkistä, itsensä esillä pitämistä ja näyttäytymistä ja muuta vastaavaa, niin siihen niin kuin, ja niihin liittyviä ikään kuin tällaisia epävarmuuden, epäonnistumisen ikään kuin kokemuksia tai siitä, että aina kun yrittää tehdä jotain, niin se ei tietyllä tavalla se ei koskaan onnistu. Tai se et pysty itse ja sitten se palautuu sinun itseensä epäonnistumisen kokemus. Niin ne on semmoisia ikään kuin, jos niin kuin hyvin karkeasti sanoo, jokuhan niistä hyötyy, että sä oot aina valmis niin kuin kuitenkin yrittämään uudelleen, yrittämättä kuitenkaan liian vahvasti sitä. Tai sä oot valmis niin kuin sietämättä joitakin asioita. Nämä on vähän hämäriä muotoiluja. Se on musta tavallaan, mä niinku, mua tavallaan, okei, tää on tavallaan kysymyksen asettelu, jotka häiritsee näitä tämmöisiä, että miten voisimme niin kuin vapautua masennuksesta, miten voisimme toipua, miten voisimme helpottaa ahdistusta. Musta ne on tavallaan tietyssä mielessä kuumallisia kysymyksiä, koska mä itse pikemminkin ihmettelen, että tässä tilanteessa, jossa me ei niin kuin voida oikein tehdä mitään kunnolla, vaan kaikki pitää aina tehdä vaan sen verran, että sä voit näyttää tehokkaalta, jos olet koko ajan kilpailemassa sun toimeentulosta, apurahoista ja työpaikoista sun parhaan kaverin kanssa, niin musta on pikemminkin niin kuin ihme, että miksi kaikki ei ole vielä enemmän masentuneita ja ahdistuneita. Että ei pidä niin kuin kysyä, että miten me voitaisiin vähentää ahdistusta, vaan että minkä helvetin takia kaikki on niin kuin vielä enemmän masentuneita. Ja tavallaan musta se niin kuin, ne niin kuin, että ikään kuin edelleenkin tämmöisen vasemmistolaisenkin puheen piirissä etsitään semmoisia niin kuin itsen tekniikoita tai minä-tekniikoita, joiden kautta voitaisiin niin kuin vähentää sitä masennusta ilman, että kysytään, miten me voitaisiin niin kuin varsinaisesti ikään kuin purkaa niitä yhteiskunnallisia suhteita tai valtasuhteita, jotka sitä tuottaa. Ja sitten mulla on semmoinen, en millään tavalla kuulu mihinkään humanistiseen niin kuin fraktioon, joka vastustaa masennuslääkkeitä. Mä uskon, että niillä tai kaikilla tämmöisillä lääkkeillä voi olla niin kuin paljon positiivisiakin vaikutuksia nykyisessä tilanteessa, mutta mulla on jotenkin semmoinen fiilis välillä, että se mitä nämä niin kuin depressiolääkkeet tai muut saa aikaan on semmoinen tietynlainen vaikutus, että sä voit niin kuin, sietää sitä välitilaa. Että sä voit niinku sietää sen, että sä teet asioita huonosti ja sit sä annat sen anteeksi itsellesi ja sä vaan suostut siihen, että sä nyt vähän tuotat niinku lisäarvoa. Mä en muista, kuka joku psykiatri sanoi jossain, että se olisiko ollut italialainen vai amerikkalainen, sanoi, että masennuslääkkeet on ihan sama asia kuin insuliini diabeetikolle. Niin, tai mun se on semmoinen, että sillä sä voit sietää sen, että sun pitää koko ajan tehdä kaikki se paskasti. Se ei muuta niin. mitään, sä voit vaan sietää sen, että sä teet kaiken puolinaisesti ja vaillinaisesti ja sä et saa tehdä asioita niin kuin sä itse haluaisit, mutta sä voit niin alentaa tavallaan itsekritiikkiä tai semmoista. Niin, se mitä mä tarkoitan ei ollut, en ajatellutkaan sitä, että miten meidän pitää päästä masennuksesta, koska mun mielestä masennus ei ole niin joku subjektiivinen tila tai jotain, tai esimerkiksi masennus tai depressio, se ei ole subjektiivinen tila, se ei ole niin yksilöllinen tila, vaan se on, miten sen sanoisi, se on niin hallinnan työkalu tai niin vallan instrumentti, ja se liittyy siihen riittämättömyyden. Ja se on niin kuin vallan instrumentti, joka on vaan käännetty tavallaan, tehty sun omaksi sisäiseksi tietysti sellaiseksi, että sä oot niin kuin valmis. Jotakin sillä tavalla. En mä olekaan varma kuinka oikeilla jäljellä, mutta musta vaan tuntuu siltä, että nämä niin kuin riittämättömyyteen ja omien kykyjen liian vähäiseen käyttöön tai omien kykyjen liian vähäiseen toisten käyttöön asettamiseen liittyvät ongelmat on tekemisissä ikään kuin semmoisen, niin tämä on taas huono ilmaisu, mutta psyykkisen taylorismin
kanssa. Niin, Tai- tietty individualismi. Niin. Sä kuvittelet, että sä voisit itse tehdä jotain, mitä sä oikeasti et koskaan voi itse tai yksin tehdä. Niin. Ja niistä vapautuminenhan ei ole mitään muuta kuin siitä, että sen ikään kuin niistähän ei voi vapautua yksinään millään tavalla. Ja sehän on tietysti mielessä positiivinen asia, tai miten se sanoisit, että siinä vaiheessa, kun jengi alkaa tajuta, kun kaikki on masentuneita, että ei tästä nyt pääse niin kuin eroon ikään kuin yksilöllisin toimenpiteen, vaan tämä pitää tehdä jotenkin ikään kuin yhtä aikaa se käyttää ympäri, niin sehän on, sitä voisi, niin kuin, mä en ole yhtään ajatellut tätä, mutta sitä voisi ajatella jotenkin ikään kuin positiivisena. Niin, musta se siis tavallaan se ikään kuin keskittymättömyyden tai tekemättömyyden tilahan on sellainen yksilöllinen. Että silloin kun sun tietoisuus koko ajan harhailee vaan siihen, hajoaa siihen, että mitä minä on, mitä mä nyt tässä teen, mitä mä saan aikaan. Silloin sä et pysty niin kuin, tavallaan oikeasti keskittymään mihinkään. Ehkä tässä myöskin joku semmoinen niin psykoanalyysi tiedostamattoman käsitteinen tavallaan niin kuin tehnyt aika paljon tuhoa sen, eli me ei ymmärrä sitä, että tosiaan se niin keskittyminen tai semmoinen on pikemminkin esiyksilöllinen tai yhteen. Silloin kun sä pääset käsiksi johonkin muuhun kuin siihen, mitä minä, sä pystyt vaikka lukemaan jotain kirjaa keskittyneemmin tai tekemään jotakin. Sen sijaan silloin, kun sä kun ajan vaan mietit itseä, se itsetietoisuus, sä vaan hajoat joka paikkaan, sä et saa mitään tehtyä. Toisaalta voisi ajatella niin kuin silläkin tavalla, että musta se on mielenkiintoista. Itsekin ajattelee usein, että nyt pitää keskittyä ja pitää jaksaa keskittyä tähän, mutta kuinka hyvä se keskittyminen sitten toisaalta, kun alkaa puhua tai muuta, niin alkaa tulla kaikki asioita. Siis oikein keskittyminen on väärä sana, vaan että se uppoutuu. Pitäisi uppoutuminen keskittyminen. Nyt kun se uppoutuminen ei ole... Se voi tehdä, se on se luova tila tavallaan. Se uppoutuminen onkin sellaista, että se niin kuin leviää tavallaan. Se on niin kuin semmoinen äärimmäinen sosiaalistumisen tai että tulee mieleen tämä, tulee mieleen tämä, tulee mieleen tämä, tulee mieleen tämä. Se on tavallaan dialoginen. Uppoutuu, se ei pääse niin kuin, ja siitä ei pääse niin kuin sillä tavalla semmoiseen, Ceterum censeo Carthago delenda, pitää koko ajan toistaa, että pitää yrittää keskittyä asiaan, niin se ei oikeastaan tuota mitään, että se hajoaminen ja se tai miten sen sanot, se hajoaminenhan tuottaa paljon enemmän sitä. Niin, että tavallaan, jos sä keskityt koko ajan siihen, mitä sä teet, niin sit sä vaan mietit itsessä, että sä on mitään tehty. Ja uppoutuminen on yhteinen. Sä ajattelet vaan itseäsi tavallaan, miltä sä näyt, miltä sä tunnut, ootko sä nyt ymmärtänyt tämän ja muuta, ja sitten lähtee kaikki ne aspektit pois, joka ehkä tällaiselle älylliselle toiminnalle on se, että sä et voi koskaan niin kuin yksin tajuta mitään. Että jos sä haluat ymmärtää jotain ja keksiä jotain, niin sun on vaan niin kuin hajotettava se saakelin minä. Niin, ja se on niin uppoutumisen tai semmoisen kokemus. Se on siinä oleellista ja sehän on niin kuin nykyaikaisen just sellaisen niin kuin vallankäytön ja nykyaikaisen työnkin semmoinen paradoksi se, että siinä on niin kuin tämä, että toisaalta sun pitäisi olla koko ajan niin kuin hajalle ja toisaalta keskittyä pelkästään itseesi. Ja tätähän mä yritin siinä, niin kuin mä kelailin vuosikausia niitä opportunisti- ja kyynikkojuttuja, mutta aivan hyvä kuvio. Hyvä kuvio ei siinä mitään, mutta ne on just semmoisia niin kuin yksilökeskeisyyden muotoja. Että toinen yrittää säilyttää oman itsensä tekemällä kaikki niin kuin muodolliset vaatimukset, mitä sille edellytetään, että se ei koskaan mene mukaan mihinkään. Ja toinen taas on pelkästään mukana itsessä, että koskaan mene mukaan mihinkään, mitä muut. Mihinkään se ei koskaan antaudu ulos. Ne, niin kuin ne yksilölliset, en mä tiedä, päätyykö se sitten loppujen lopuksi mihinkään sellaisiin puoliin, mutta kyllä me kuitenkin edelleenkin on sitä mieltä, että se, niin kuin se ihmisten, niin kuin, tavallaan ihmisten elämän niin kuin, jotenkin ymmärtää, miten me eletään nyt, niin se ei ole mikään sellainen ikään kuin sosiologinen tai empiirisen tutkimuksen aihe, vaan se on niin kuin, se täytyy sitoa niin kuin ne elämän ilmaukset jotenkin siihen, sinne
taustaan, joka ikään kuin vaikuttaa niihin muutoksiin, jotka sitten... Meillähän on muuttunut kokonaan esimerkiksi ajatukset siitä, että mikä on hyvä työntekijä, kuka on hyvä työntekijä, kuka on hyvä ihminen ja kaikki muut sellaiset, että siellä ne on muuttunut niin kuin viimeisen 50 vuoden aikana tosi radikaalisti. Ne perinteiset hyvä työmies tai hyvä ihminen jutut on mun mielestä ja se etiikka kokonaisuudessaan on kadonnut. Niin on se, mutta sitten toisaalta se vaikeus on aina, että se, että miten sitä voidaan just ymmärtää suhteessa siihen tuotantotapojen, työvoiman käytön tapojen muutoksen, eikä niin kuin moralistisesti sillä tavalla. Tai siis totta kai niin kuin, kyllä nykyinen se, että se voit olla kaikkialla ajattelen sitten, mitä tästä on hyötyä minun uralleni eikä yritykselle. Mikä varmaan voit ajatella, että se näkyy jossain muodossa, jossakin ihmissuhteissa tai muualla kaikkialla, mutta sitten, että miten sitä voitaisiin tarkastella jotenkin, ei niin kuin moralistisesti tai nostalgisesti haaveilen siitä, että Fordismin aikana meillä oli vielä sitoutuminen kollektiivisiin arvoihin ja ydinperheeseen, ja nyt se on murentunut, niin se on tavallaan hirveän vaikeaa, koska se... Ja homogeeninen työetiikka ja homogeeninen kulutusetiikka ja muita sellaisia. Ja sitten meillä on niinku ihmisiä, jotka poikkeaa tästä ja jotka ei käyttäydy oikein. Niin nythän meillä on tilanteessa, jossa ei ole olemassa sellaista ikään kuin yhtenäistä moraalista koodia siihen, että mikä on oikein käyttäytymistä ja mikä on väärin käyttäytymistä. Ja no mä en osaa sitä nyt sanoa, mutta siinä on ongelmia, jotka on niin kuin laajempi historiallinen kantama. Että se toisaalta ajatellaan, että jokainen on yksilö ja niitä on hallittava yksilöinen. Ja tämä yksilöiden hallinta yksilöinähän on helkkari hankalaa, kuten tiedät Eetu hyvin niin kuin kreikkalaisista kansankokouksista ja muista, että se ei niin kuin, siinä alkaa syntyä uudenlaisia tieteen muotoja ja muita. Niin mä en oikein osaa sanoa, musta on vaan mielenkiintoista, että mä en pidä itseäni sillä tavalla yhteiskuntatieteilijänä enkä semmoisen, mä usko edes mihinkään yhteiskuntatieteisiin, kun ei niitä ole olemassa, kun aika vähän on muitakin tieteitä olemassa. Mutta jotenkin niin kuin musta olisi tärkeää, että yrittäisiin ymmärtää sitä, että mitkä ne tekijät, jotka vaikuttaa meidän itsemme käytökseen on. Niin kuin ulkopuolella semmoiset toi jotain ideologiaa tai jotakin ulkoa määrättyä. Niin kuin uusliberalismi jututhan on, niin kuin, sehän on rasittavinta, mitä voi olla. Että kaikki on uusliberalismin syytä ja tämä systeemi on uusliberalistinen ja kukaan ei koskaan kysy, että minkä helkkarin takia jengi, vaikka ne ei kannata uusliberalismia, niin toimii kuitenkin, kun nämä niin sanotut uusliberalistit edellyttää että se ja kukaan, joka haluaa niin kuin hallita ja ymmärtää tätä yhteiskuntaa, ei voi lähteä siitä oletuksesta, että se, no en sano, että ei kukaan, mutta joku voi ehkä lähteäkin, jotta sitä hallitaan ikään kuin ulkoapäin ja kovalla kädellä, vaan kyllä se jonkunasteisen konsensuksen tavoittelu on, ja siis yhteisten intressien ja yhteisten asioiden tavoittelu on niin kuin tärkeässä jutussa. Ja sen takia, jos mä ajattelisin, että mä haluaisin tehdä tutkimuksen uusliberalismista, mä en niin kuin kauheasti kiinnittäisi huomiota Ludwig von Misesiin tai Hayekkiin tai Milton Friedmaniin, jonka jutut on kyllä ihan hauskoja. Tai moniin muihin. Tai edes Henri Saint-Simonin, josta musta tämä on kaiken hauskinta, mitä se opiskelijoille sanonut, että tiedättekö te muuten, että Saint-Simon, sosialismin isä ja sitten tämä niin sanottu uusliberalismi, niin niillä on oma yhteytensä. Esimerkiksi Mises-instituutti on julkaistu Saint-Simonia paljon englanniksi ja muuta, ja sitä pidetään niin modernin organisaatioteorian ja ennen kaikkea niiden kannalta tietysti tällaisen ylikansallisen hallinnan
teoreetikkona. Ja musta oli niin kuin hyvä, että joka helkkarin niin sanottu sosialisti, jopa sosialistinen taloustieteilijä tai sosialistinen poliitikko lukisi jumalauta edes 2-3 sivua Saint-Simonia, niin ehkä se, niin kuin se päässä pyörivä sekasotku alkaisi pikkuhiljaa ikään kuin jotenkin kirkastua, että tätäkö me oikeasti haluamme. Niin, tämä yksilöhallinta on musta se niinku, syy, minkä takia itse asiassa puhutaan tästä, minkä takia Michel Foucault hyppäsi yhtäkkiä von Misesin luennasta ja uusliberaalien luennasta tänne antiikistoalaisten luentaan. Se on itse asiassa nimenomaan siinä, että se ajatus yksilöiden hallinnasta syntyy ensimmäisenä siellä antiikistoalaisuuden tai uusplatonismin tai muiden piirissä, ja se syntyy siellä nimenomaan sillä tavalla, että siellä syntyy ensimmäisenä käsitykset, että mahdollisuudet on tärkeämpää kuin teot. Ja yksilöiden hallinta on aina sitä, että kun me hallitaan yksilöitä, me hallitaan niiden tekojen mahdollisuuksia. Mitä sä voit tehdä? Sulla on mahdollisuuksia, sä voit tehdä jonkinlaisia valintoja. Siitä on se yksilöllisesti. Se on tavallaan myöskin se kysymys, minkä takia musta tätä uusliberalismia niin sitä lähestytään alhaalta päin. Niin kysymys on kuitenkin siitä, että me kuitenkin mieluummin eletään yksilöinä, joilla on jonkinlaisia edes teoreettisia tai ehkä mystifioituja mahdollisuuksia, jonkinlaisessa mahdollisuuksien horisontissa, kun siellä niin kuin liukuhihnan ääressä pelkästään ikään kuin kohtalon tai välttämättömyyden alaisuudessa. Että se on kuitenkin mieluummin on sitten ikään kuin semmoisessa niin kuin potentiaalisen maailmassa yksilön, jossa voi jotakin, ja se on syntynyt tavallaan ne niin kuin muutokset semmoisista liikkeistä, jossa on vaadittu niitä mahdollisuuksia. Niin, se on, siinähän on globaali tila, siis tila vailla rajoja, joka ei ole siis työpaikan tila, työtehtävän tila tai muuta. Siinä on se aspekti. Ja sitten se jatkuva modulaatio. Eli mä nyt en nyt tässä omasta mielestäni mainostamassa uusliberalismia, mutta siinä on se ajatus siitä kuitenkin tästä, miten se, onko se Ludwig von Misesillä, siinä on siitä sardelli parvesta, joka liikkuu, ja siitä tätä, mikä se nyt sitten tästä multituudosta sitten onkaan nyt, kun halutaan, että kaikki. Ja siinä ei ole kysymys siitä, että se, jos sä käytät tällaisia sanamuotoja tai muuta, siinä ei ole kysymys siitä, että sä oot uusliberalista tai muuta, vaan sä oot sillä kentällä, jolla nykyinen tuotantotalous tai se toimii. Se toimii modulaatioiden, se toimii niin kuin äärettömän tilan tai globaalin tilan kentällä. Ja silloin ne, myöskin ne vastarinnan muodot ei voi lähteä tehtaasta tai paikasta tai kansallisvaltiosta tai muista niin kuin sellaisista paikallisista näkemyksistä, koska ne on miten sä sanoit, niin kuin ne on illusorisia tai ne on häipyviä. Ja sehän on niin kuin suurin ongelma, mikä niin sanotulla vasemmistolaisilla työmarkkinoilla, että ne ei ole koskaan suostuneet astumaan tänne ikään kuin modulaatioiden tai niin kuin Deleuze'n surffailun piiriin. Sillä tavalla ne ei ole niin kuin suostunut astumaan sille alueelle, jossa se kuuluisa politiikka, oikein pidäkään sanosta tässä, niin tehdään, jossa ne konfliktit pitää rakentaa. Ja sen takia ne konfliktit, joita rakennetaan, niin näyttäytyy koko ajan sellaisilta, niin kuin, että jees, halutaan takaisin koti-isänmaa ja uskonto tai sinne töihin, jota kukaan ei halua, eikä ymmärretä sitä, että jengi elää ihan toisen tyyppisessä maailmassa. Ja ne konfliktit pitää tehdä täällä modulaation piirissä, täällä surffailun piirissä, ja ne pitää rakentaa siellä. Ja meidän ehkä olisi paljon enemmän opittavaa niin kuin vaikkapa sitten perulaisilta surffareilta kuin joltain niin kuin AY. Mutta tämä on niin kuin musta se ongelma, jotta tässä on tullut toitotettua nyt muutama 10 vuosi, mutta ei se mene läpi. Niin, tai kalifornialaisilta surffareilta, johon sitten nämä piilaakset ja muut rakentuneet niiden pohjalta. Se on, mites sitten palatakseni näihin hyönteisparviin, mites tämä kuhnurien kerho, mitä se itse kuhnurien kerho tässä tarkoittaa, sehän on hauska niin kuin sehän on Bertie Woosteri, sehän on sieltä
V.G. Wodehouse, mä en tiedä, kukaan ei ilmeisesti tiedä, kuinka se pitää niin kuin varsinaisesti ääntää, mutta Wodehouse on, joka nautti runsaasti ginia kuitenkin, joka on siis tämän Bertie Woosterin tai niin kuin se Suomessa kai tunnetaan paremmin näin Jeeves. Kyllä Jeeves osaa ja muiden juttuja, jotka oli mun lempilukemistoa lapsuuden aikana muun muassa sellaisia, että olen aina digannut, niin tädit eivät ole gentlemaneja, tädit eivät ole herrasmiehiä ja muita, joka ja siinähän on alla se Mandeville juttu, mutta se Kuhnurin kerho tai Drones Club, niin sehän just tarkoittaa sitä, että jengi tekee mitä mieleen juolahtaa ja mun mielestä se oli hyvä tavallaan otsikko, että se ja mä nyt käytän sitä Kuhnurien kerhoa, että siitähän on olemassa myöskin muita suomalaisia käännöksiä, mutta näin niin kuin tässä iässä voin sanoa, että omatkin käännökset voi olla huonoja, mutta kyllä mä löydän ehkä huonompiakin vielä sitten. Mutta se kertoo tietenkin tällaisesta tavallaan varakkaasta ja aatelis nuorukaisesta, joka tekee mitä päähän pälkähtää. Ja yleensä ne teot on sellaisia, jotka ei saa aikaan mitään. Tai niiden pointtikin ei saa aikaan yhtään mitään kuin korkeita asioita, kun ne päättää varastaa joku hatun, niin ne saa aikaan niin semmoisen hirvittävän sekasutku, joka ei loppujen lopuksi johda yhtään mihinkään. Ja se on niin kuin kuvaus siitä sen tyyppisestä elämästä, joka koko ajan yrittää tehdä kaikkea, mutta ei koskaan saa aikaan mitään. Ja se on se, niin kuin se pointti siinä Woodhousen jutussa. Ja se oli musta mielenkiintoista, koska se oli kuvasi myöskin mun mielestä sitä elämää, jossa aika paljon ainakin sen aikaisesti ja nykyäänkin ihmiset elää. Ja se ei tullut mistään, se ei ollut mikään semmoinen sattuma, paitsi se liittyy mun niin kuin omaan lukemiseen, mutta se liittyy myöskin siihen, mikä voitte löytää, jos haluatte katsoa, niin Platonin johonkin, että jos meille tulisi semmoinen Platonin ikään kuin sofistkritiikki myöskin siihen, että jos meille tulisi tähän kaupunkiin joku tyyppi, joka tietää kaiken kaikista ja koko ajan, niin me kukittaisimme sen ja lähettäisimme sen pois suurin piirtein. Niin se liittyy tähän ajatukseen ikään kuin semmoisen kykyjen käytön, niin kuin, miten sen sanoisi, sellaisesta niin kuin levättävästi niin kuin kaikki tietävyydestä ja kaiken osaavisuudesta, joka oli siinä toimittaja-tutkija jutussa justiin se perusade. Ja tämä on mua kiinnostanut. Mä en tiedä minkä takia se on kiinnostanut. Ja mä voin nyt suoraan sanoa, että se ei ole kiinnostanut mua sen takia, että mä itse olisin semmoinen. Mua on vaan kiinnostanut se, että minkä tämä niin kuin menestyjän tai mua on vaan kiinnostanut se niin kuin semmoisen niin kuin, miten se sanoo, semmoinen hyönteistutkija tai semmoisen niin kuin näkökulmasta, että semmoinen ihminen, joka osaa kaiken ja kykenee kaikkeen ja joka on niin kuin menestynyt, että miten semmoinen syntyy. Mä en ole koskaan itse osannut kopioida eikä ymmärtänyt, että miten. Mä en koskaan päässyt selville, että onko sillä jotain rakennetta, koska mun mielestä sillä ei ole mitään rakennetta. Ei ole olemassa mitään mahdollisuutta opiskella sellaista. Ei ole olemassa mitään mahdollisuutta ostaa kirjan ja menen lukemaan ja sitten mä tiedän kaikesta. Että se täytyy tapahtua jossain muualla ja se tapahtuu tässä niin kuin uudessa julkisuudessa. Ja kreikkalainen ikään kuin julkisuus, antiikin Kreikan julkisuus oli just semmoinen, jossa se näyttäytyi hyvin vahvasti tällainen, ja jolle Platon, mutta myös Aristoteles ja muut, niin ei pelkästään naureskele, vaan ne näkee siinä niin kuin ison ongelman, josta nyt ei kannata ruveta sen enemmän
puhumaan, mutta se on tavallaan se mulla oli niin semmoinen sanoisiko hyönteistieteilijä, vanhan perhosen keräilijän niin semmoinen kiinnostus niin tällaista hahmoa kohtaan. Niin mä vaan mietin sitä, että onko siinä joku semmoinen ajatus vaikka sitä hahmoa jotenkin kiihdyttäväksi sitä deterritorialisoida. Siis kun mulle tietysti, jos mä ajattelen Woodhousea, niin siinä kuitenkin on semmoinen tavallaan asetelma, että siinä on sitä Jeeves, jolla on tavallaan sarkastinen tai ironinen näkökulma tätä kohtaa, joka muistuttaa tavallaan aika paljon niin kuin Bühnerin Leonsund Leenan, niin kuin, joka on tämmöinen, missä pilkataan niin kuin aateliston laiskottelua porvarillisesta näkökulmasta, joka sitten on niin kuin käännetty tavallaan aika usein jossakin erilaisissa työväenliikkeen piireissä ympärissä, mutta työstä kieltäytymisen. Leenasta on tehty semmoisia, että nämä laiskottelevat, jotka vaan syö makaroneja ja niin muuta, niin onkin ikään kuin työstä kieltäytymisen hahmoja. Onko näissä niinku kuhnureissa, onko siinä joku semmoinen? Sitä on luettu sellaisena ikään kuin yläluokan pilkkana, mutta mulla ei ollut semmoista ajatusta. Mulla ei ollut semmoista ajatusta yksinkertaisesti. Mä voin jälkeenpäin niin kuin yrittää ymmärtää sen ikään kuin siitä näkökulmasta. Jollain tavalla ymmärrän, että sitä on luettu, että se on vähän niin siis sosialistinen. Ja musta se TV-sarja nyt on siis ollut semmoinen. Mutta mä näen sen lähinnä siinä, ja nyt voidaan tulla tietysti nykyisyyden kannalta, mä näen sen niinku semmoisena, että Böötihän on niinku, se edustaa niinku, että siellä on kaikkea mahdollista ja se voi tehdä kaikkea mahdollista ja se ei kykene tekemään oikeastaan varsinaisesti yhtään mitään. Ja sitten se Jeeves taas edustaa sitä, että joka aina ratkaisee se niinku sen Böötin, miten se sanoisi, ne sen... Se vaan ratkaisee ongelmat ei aiheuta. Niin, se vaan niinku sen Böötin ikään kuin kaiken sen niinku touhuamiseen, mutta se ratkaisee jollain tavalla. Se niinku antaa sille, miten se... Paaluvirran tai se antaa sille heksiksen tai tavan, niin kuin se pääsee ulos siitä ongelmasta. Mutta se itse Bööti edustaa niin kuin sellaista perinteistä, just tällaista ikään kuin, nyt se on perinteistä, mutta sellaista ikään kuin, että se on vaan täynnä energiaa, täynnä kaikkea. No, tässä tapauksessa energia on tietysti väärä sana, koska se on niin kuin, täysin käsittämätöntä, mutta se on täynnä niin kuin voimaa tai sellaisia, jotka touhuaa kaikki hirveästi ajatuksia. Tämä voitaisiin tehdä näin ja tämä voisi tehdä näin. Ja sitten ainoa, joka tekee ratkaisun, on sitten tuo Jeeves, joka sitten ohjaa sen kaiken. Että ohjaa sen kaiken energiaa. Niin, se tekee siitä, että se tekee siitä. Tämmöiset. Mä lukisin sen tuolla tavalla. Mä en siihen aikaan osannut sitä lukea, mä en tajunnut, tai en ollut ajatellut sitä, mutta joku tommonen juttuhan siinä oli taustalla. Se oli niinku mulle symboli just siitä elämästä, niinku semmoisesta elämästä, joka on kyllä olemassa, mutta joka ei koskaan niinku ala. Kaikesta siitä ikään kuin muhimasta ja touhuamista, mutta joka ei koskaan pääse ikään kuin alkamaan. Eihän se Böötin elämä koskaan alkaa. Ja Woodhouse kirjoitti niitä kyllä kuinka monta kymmentä vuotta, 30-luvulta tuonne 60- vai 70-luvulle asti. Mä muistan, kirjoittiko se niin pitkään noita, mutta kuitenkin.